Päivä. Minä näytän teille, että miten lataa Skypeä. Se on hyvä tietää, koska en tiedä, jonkun takia vaan. Se on siisti tietää. Kirjoitetaan tonne hakusanaan tolleen Skype. Siihen tulee ensimmäisenä pappada. Skype ilmaiset puhelut kavereille ja perheenjäsenille. Painetaan tuota. Tuohon näyttää semmoiselta mukavalta jutulta, jota vois painaa. Okei. Sinne tulee tämmönen hieno kuva lapsesta. Ja sitten hänen mukavasta äidistään. Mutta sitten ei välitä siitä nyt, vaan nyt mietitään sitä, että miten lataa se Skype. Koska sehän on nyt se pääasia tässä. Okei. Siis painetaan tosta lataa Skype nappia. Siitä painetaan doi. Mukavasti. Täällä on tämmönen hanki Skypen Windows-versio. Jos sinulla on semmonen Windows, niin sitten sinä varmaan painat sitä. Mutta on täällä näitä Linuxeja ja Mackeja, mutta ei nyt sellaista. Kun meillä on Windows 10, niin silloin me ollaan Windows-versio eikä mitään Mac-versio. Ei riistäs. No, päästään tämmöiselle aivan loistavalle sivulle. Tonne tulee tommonen, kun oot painanut sitä lataa se Windows-versio, niin tänne tulee tämmönen Skype Setup Full Exe. No, se on hieno. No niin, siis tuolla on tommonen. No painetaan sitä. Sehän on hyvä juttu. Painetaan sitä. Tapahtuu jotain mielenkiintoista kohta varmasti. Kun painettiin sitä. Jos tapahtuu. Kohta pitäisi tapahtua. No niin, sitten tapahtuu jotain. Tässä on tämmönen. Sallitko tämän sovelluksen tehdä muutoksia tähän laitteeseen? No täällähän on tälleen tummennettu, että ei! No! Don't do it! Tai sellaista. Painetaan kyllä, koska se on siistiä painaa kyllä. Mehän tehdään aina vastoin sääntöjä. Niin painetaan kyllä-nappia ja otetaan tästä taas puoli vuotta, että latautuu. No niin, ja se on latautunut. Ja sitten tänne tulee tämmönen juttu. Tästä tulee tämmönen juttu tänne. Täällä on tämmönen Suomi. No sinähän valitset varmaan suomen kielen. Jos olet suomalainen, niin sitten painetaan hyväksyn seuraava. Se on aika jännä juttu, että se on hyväksy. No jos sä nyt ihan välttämättä haluat sen pingin, se ihan helkutin siisti pingin nyt sun oletussalameksi, niin oot kyllä aika tyhmä silloin. Myö ei semmoista haluta ja sitten aseta MSN kotisivuksi. En edes tiedä mikä se on, enkä oikein välitä. En jaksa lukea. Painetaan jatka. Noin. Skypeä päivitetään. Oh yeah! Okei, siis. Joo, minä tässä vain oikeastaan päivitin Skypen. Minulla oli ollut alunperin tässä jo Skype tässä tietokoneella, mutta nyt. No niin, ja nytten on Skypeni päivitetty. Ja näytin tässä nyt juuri teille sen, että miten ladata Skype. Tämä oli ihan hyvä Tämä oli aika hyvä tutoriaali siitä, että kuinka ladata se ihan Skype. Vihaan oikeastaan tätä Skypeä aika paljon, koska tämä on huono sen takia, koska kun minä soitan jollekin, niin kukaan ei vastaa. Siis vihaan Skypeä, koska siis se on niin huono ja hidas ja en muutenkaan pidä hirveästi Microsoftista, mutta näytinpä kuitenkin teille, jotka ehkä pitävät Skypeä hyvänä juttuna, niin, tai on ainakin kuullut niin se on sitten hyvä teille, että nyt tiedätte, että miten sen voi ladata, mutta olisitte varmaan itekin osannut sitten sen ladata ilman tämmöstä tutoriaalivideota. Mutta näytinpä tän ihan muuten vaan, koska mulla ei oo elämää. Joo, nähdään sitten, ei koskaan, moikka!